Moi, täällä Alatsi. Täällä on aina ollut tällaista juttua sotkua, tupakka-askeja. Joo, niin. Siellä on tupakka-askei ja sillä. Kato, tossa. Kato. Hyi helvetti. Tupakka-askei. Joo. Niin, tupakka-askit ei oo kiva. Täällä on tikku ja taku. Au! Tikku ja taku on tässä. Se tikku ja taku on tässä. Niin, miksi? Mun silmä. Niin, niin, se, mikä tää nimi? Joonas on ollut aina mun kaveri ja silleen. Niin, hän on mun ystävä. Joo, hän on mun ystävä. Joo. Että sellaista. Mut joo. See you later. Peace. Goodbye.